Rajavartiolaitoksen teräksen työjuhta Super Puma. Ja nyt esittelyssä myös tämän pelastustaivaiden tähtimiehistä. Päällikkö tässä kopterissa on Henrik Grahn. Hän on myös laivueen lentoturvallisuuspäällikkö. Espoolainen syntyjä turkulainen nykyään. Hän sanoo, että hän puhuu suomea kuin ruotsalainen ja ruotsia kuin espoolainen. Viettää vapaa-aikansa urheilun parissa pääasiassa keltaista karvapalloa pelaten. Töissään hänet tunnetaan kahvihivistelijänä ja sekä miehenä, joka leikkaa avokadotkin niin millin tarkasti, että konehuoltokin kalpenee vieressä. Perämiehenä hänellä on Oskari Pöytäkivi, Valkeakoskelta ponnistanut ja nyt Vantaalla viihtyvä perämies, eli juuri sopivasti Tampereen ja Helsingin väliltä. No miehistön Kuopus ja Valkeakosken Hakan kasvatti, harrastaa pallopelejä ja penkkiurheilua. Tunnetaan myös Valkeakosken parhaana ja samalla myös ainoana sotilaslentäjänä. Heidän kanssaan lentää lentomekaanikko Jani Helen, helsinkiläinen urheiluhullu ja somekuvakulmien kuningas. Löydyn Instasta ja lähdin juuri seuraamaan Jani Heleniä eilen. Hän pyöräilee kuulemma enemmän kuin keskiverto Tour de Francein tiimi ja tekee somevideoita enemmän kuin keskiverto teini. Jani on se tyyppi, joka ei pelkästään korjaa kulmaa, hän tekee sitä tähden myös Instagramissa, joten ottakaa ihmeessä seurantaan Jani Helenin tili. Heidän kanssaan on pintapelastaja Joonatan Tolkki, porvolainen tietysti myös Suomen ruotsalainen vesipeton entinen uppopalloilija ja nykyinen monilapsen arjen supermies. Joonatan ei epäröi hypätä aaltoihin, myrskyihin tai leikkipuistoihin riippuen siitä, missä häntä juuri sillä hetkellä tarvitaan. Tällä hetkellä Joonatan hyppää tuonne avolavan katolle pintapelastamaan ja vissaamaan sinne merihätään joutunutta ylös. Teillä on kaikille myös Sami Ollila ensihoitaja, miehistön vanhin, eli kauniisti sanottuna kokeneen espoolainen meänkieltä puhuva konkari pitää tällä hetkellä etävastaanottoa Helsinki-Vantaan tukikohdassa. Espoolaista ihmisen uralla on myös Karibialla, mutta Suomen sameat vedet vetivät kuitenkin kuulemma voiton ja mies palasi tuttuinen turvallisen vartiolentolaivueeseen. Ja herrat kertovat, että yhdessä he muodostavat taivaan pelastusringin, tiimin, joka lentää sinne, minne muut eivät kykene. Super Puman aikanaan rajavartiolaitos hankki 3 ranskalaisen Aerospatialen nykyisen Argos-helikopterin suunnittelemaan keskirastasta AS-332 Super Puman helikopteria korvaamaan Mi-8 helikopterin meripelastustehtävissä. Ja sitten niitä on hankittu hivenen lisää. Super Puman helikopterin miehistön vartiolentolaivoissa kuuluu tosiaan 5 jäsentä ja voivat kuljettaa pienimmillään 20 matkustajaa. Varustuksessa on lääkettä ja meripelastusvarustus, pimeän näkölaitteet, lämpökamera, etsintätutka ja valonheitin, 2 pelastusfintsiä sekä metsäsammutusvälineistä. Ja hyvä yleisö, Rajavartiolaitoksen vartiolentolaivojen Super Crewman Super Crew. Ja nyt kannattaa heille vilkuttaa, kun he tulevat siihen moikkaamaan. He nimittäin näkevät teidät aivan varmasti.